Voi helvetti, taivettä! Ei se hattaa, voi helvetti! It was time for changing right. Everybody's made it but you. And they told you. Selvä! Ui pekkele! Ring, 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 banana phone. Mennään eteenpäin. Dodi, rypäleitä perseessä. Kiss my curvy butt, goodbye. Älä mölöä! Voi perseys. Tää täytyy amputoida tää käsi. Tervetuloa kaikki hyvännäköiset naiset sinne vastaanottimien ääreen. Tuntuuko missään? Ei tunnu. No ei ihme, eihän täällä on veri kiertänyt moneen päivään. Iruka-sensei. Telerempsi. Pääsiks mä pilettää teidän messiin? Nyt jumakauta herkki! Paras A-ryhmä!